Tänään testataan, kuinka minä selviän Polarstep-askelmien asentamisesta. Tässä kohteessa on avoimet puuportaat, mutta Polarstepin askelmat käy kaikille portaille, kuten myös betoni- ja metalliportaisiin, avonaisiin ja umpinaisiin. Polarstep-askelmien mukana tulee myös mittaustyökalu, jolla vanhasta askelmasta saadaan tarkat mitat. Lähdetään hommiin. Aseta mittalaite vanhan askelman päälle. Löysää mittalaitteen lukitusmutteri ja aseta mittalaitteen mittapiikit askelman jokaiseen nurkkapisteeseen ja lukitse piikit lukitusmutterin avulla. Varmista, ettei piikit liiku kiristyksen aikana. Nosta mittalaite varovasti uuden askelmalevyn päälle siten, että vanhan askelman etureunan piikit ovat uuden askelmalevyn nokan sisäreunan kanssa samassa linjassa. Merkkaa uuteen askelmalevyn mittapiikkien nurkkakohdat merkkauskynällä. Polarstep-askelmalevystä saat yleensä tehtyä aina 2 askelmaa. Joko 2 suoraa askelmaa tai 2 vinoaskelmaa. Nosta askelmalevy tukevalle sahausalustalle ja sahaa askelma merkatuista pisteistä muodostuvaa linjaa pitkin. Askelman takareuna kannattaa sahata ensimmäisenä. Kokeile ensimmäisen sahaamisen jälkeen uutta askelmaa vanhan päälle. Mikäli uusi askelma vaatii lisäsahauksia, tee sahauksia kunnes askelma on valmis. Kun askelma on leikattu muotoonsa, liimaa askelma paikalleen sopivaa liimaa käyttäen. Mittaa takalistan kokonaismitta vanhan askelman takaa reunasta reunaan. Mikäli kyseessä ei ole suorat portaat, mittaa takalistan oikea astekulma siirtokulmainta tai mallipalaa käyttäen. Merkitse mitta takalistaan ja aseta sirkkeliin oikea astekulma ja sahaa takalista. Aseta lista paikalleen askelman takaosaan. Mikäli mitta ja kulma ovat sopivat, liimaa lista sopivaa liimaa käyttäen. Askelmien asentamiseen on ensikertalaisen hyvä varata 2-3 päivää. Portaikko on kuitenkin käytettävissä koko remontin ajan. Niin siitä tuli vaan valmista. Lähdetään katsomaan miltä lopputulos näyttää.